yrittää auttaa Angelaa jossain vaiheessa? Jokin kai jahtaa sitä? Okei, tsekataas nyt vielä tota... Okei, Johnin kanssa mennyt alas. Angelan kanssa mennyt alas. Oh shit, meillä... Oh. Käytännöllinen, practical, uncertain, altruistic. Damn. Tsekataas vielä tota... Authority figure... Tsekataan vähän sen näitä. Joo. Joo, ei juonu. Onks tää... Tool for survival. Andrew found a gun. So told John that... Okay. Andrew showed Angel the gun. En, jos me oltais... Oisko ollut, jos niinku meillä olisi ollut maksimisuhde Angela ennen tota, se ei olisi kertonut, että se olisi luottanut ehkä Andrewon. Mut se on jossittelua. Ei keskitytä liikaa menneeseen, keskitytään siihen, mitä tulee. Ei pidä ajatella tätä liikaa pelinä. Meillä on nyt ase. Jos tämmöistä olisi niin se sumu käännytti meille edelleenkin, se on konkreettinen asia, mikä oikeasti on tapahtunut. Totta helvetissä mä haluaisin, että mulla olisi ase tässä vaiheessa. Give me that. I'll smash the window. No problem. I can do this. Okay. If you're sure. Anyone can do this. No. Not anyone. Putting a rock through a window at 10 paces? Anyone can make the shot. Oh no, vahingossa ammuin sen! Let someone else do it. I'm not feeling pressure. Just saying. Can you stop talking? Will you just get on with it? Mitä viime väitteli tää? The frame will have rotted away and the glass will fall out on its own before you two have finished. Heittää kiven Angela! Turpa kiinni! On strike! We'll make a ball player out of you yet. Okei, John tykkää meistä taas. Hell yeah! Ja Angelakin tykkää meistä, kun me heitettiin kivi-ikkunaa. Looks safe enough. Älä leikkaa itseäsi siihen. Joo, pistää oikee polvi siihen päälle, missä on varmasti vähän lasia jäljellä. Piece of cake. You're up next. Aha, joo, hyvin tehty. Jääks Angela nyt pihalle? Asentaa uuden ikkunan sen, tämä oli osa juontani koko ajan. Okei. Ai niin, mulla on taskulamppu! Hoho! Okei, Taylor ja Daniel. Kauhupeli, missä pelataan henkilölle nimeltä Daniel. I don't know what John saw, and I don't intend on sticking around to find out. No. Koitetaan ainakin, että ei näitten kahden luotto ei menisi. Kerran ne on niin kisi lavi-davi, siellä meni taas! Oh, mennään seuraamaan. Oh, varmaan mitään pahaa ei tapahdu. Onks koulubussi oikealla? Joo. What's that noise? I'm sure it's nothing. Wow! What a mansion! Ah, tää on se middle school. Okei. Okay. Eikö se ollut aika kaukana? Wonder what closed the school down. No se, kun täällä ei oo ketään. Forget about that. Even if you make it over, there's no way I'm following. I never did like school. Let's get out of here. Oh, looks like there's no way through. I might have made a bad call here. Älä stressa. Don't stress it. No one made us come this way. We'll find another way. Ja sitä paitsi maahan menee, tai siis tämmönen masistelu ja empiminen ja suruttelu, valittelu, raivoaminen, riitely, se ei tällä hetkellä johda mihinkään. Tietenkin se aseen pitäminen Andrewlla vähän jo... Hei! Kato! What the hell? Hey you, hold up! No siis se tyttö... Oota hetki, mun pitää lukea tää! Oho! No se on... Siinä on vanha kartta! Little Hope Bridge. No joo, tuolla on niinku... Ihan nimillä ne. Chandlerit. Lovejoy. Joy. Huh. Okei. Okay. Eiks tässäkin ollut jotain? Little Hope Bridge, okei. Okay. Siinä on siltokset, kyllä ainoa silta, playground. Okei, okay, mennään leikkikentälle, siellä ei oo mitään kirottuja lasten leikkikaluja tai vastaava. Ei niissä koskaan oo. Kukaan ei varmaan keinussa tai pyöri karusellissa siellä pelottavasti. Ei ainakaan se pikkutyttö. Kiipeltelinä. Mulla on vaikka mä oonkin 26-vuotias jo,
Mulla on aina semmoinen, kun mä näen semmoisia isoja kiipeilijöitä, että mulla on semmoinen pieni halu, että ai että olisi kiva päästä kiipeilemaan tonne, mutta ehkä nyt kuitenkaan en mene. Mut menisin, jos ei ketään missään, ja ketään ei voisi tulla mistään, niin menisin kiipeilemaan vähän kiipeilytelineeseen. Tietenkin ne tuppaa valtaosa olemaan vähän liian pieniä, you know. No, siinä on kuva. Onpas inhottava kuva. No aina tämmöisissä ilmapiireissä tommoset kuvat on 0-5. Hyvä, kukaan kummitus ei yritä juosta liukumäkeä ylös, likaa sen mutasilla kengillä. Me pelattiin, tai leikittiin siis sellaista leikkiä koulussa ala-asteella, niin se ykkös, kakkos, ehkä vielä kolmosluokalla, missä meillä oli semmosia leveitä liukumäkiä koulun pihalla. Ja... Joo, vittu toi ääni! Hey, are you okay? Okei, no niin, ja se kohta se hyppää sieltä. Kuka olet? Who are you? What are you doing here? Something is real off about this whole thing. Voitko vaan, please? Is this the same little kid Angela and Andrew saw before? I have no clue. Whoa, you can't be doing that. Älä... Oot sä nyt ihan varma? Niin, nimenomaan. Ehkä olisi pitänyt vaan pakittaa. Miksi mä yrittänyt pakittaa? Ah, se on se, nyt se on taas se... Se on se Mary taas. Come on out, Mary. I know very well you are in there. Please, no, let me go. I will release you once I am sure you will not speak of our secret. Secret? Your childish games tire me. Our secret? Älä nyt vaan sano! You will respect me, and you will say nothing. No! Let go of her right now! Mitä? But, hey! What spell have you cast? I am frozen to my marrow. I have done nothing. Amy is the caster of spells. She is the one in league with the devil. I saw her in the forest together with her familiars. I am innocent. I will have the truth one way or another. You come with me, girl. Thank you kindly. Be silent, child. Me? Can someone tell me what just happened? Aikamatkustusta. Those two kids have to be linked somehow. No way that's a coincidence. I don't get it. Eli... Let's not hang around here. It's time to go. Right with you. Se... Wow, mitäs liitämistä toi oli? Okei, se tyttö, mikä me nähdään täällä, mikä... No, se nyt ei varmaan ole Meganin haamu. Sillä ei ainakaan sen vaatteet, ellei ne ole niinku vaan Meganin, you know, arkivaatteet. Anyway, se tyttö on varmaan siis pohjautuu Meganiin, ja Megan pohjautuu tohon tyttöön. Mutta onko toi tyttö, ketä me nyt nähdään täällä, niin yrittääkö se jollakin tavalla saada apua tolle? Oliko se nimi Mary? Joo, Mary. Ja Mary tarvii apua. No selvästikin se on... Fucking dead. No siis tietenkin, kun siis se on varmaan 1600-luvulta, mutta toisen haamu, mikä yrittää napata meistä kiinni, yrittääkö se saada apua vaan ihan helvetin pelottavalla tavalla, vai mistä on oikein kyse? Tosin me just nyt vaikutettiin menneeseen. Ja se ainakin kiitti meitä. Se voi olla hyvä asia. Oh, täällä on vähän kuuma. Oh! Ai ai ai! Mit? Oh, okei. Okay. Eli jos me otetaan Angela ylös, niin se pitää tehdä nopeasti. I'm glad you're here. Both of us are getting out of here. You'll see. Usko pois. Kaikissa näissä peleissä on aina ollut se yksi badass man. Onko nyt te Danny se? Onko se tämän pelin badass man? Meillä oli toi, oliko se... Kuka oli Until Dawnissa se cool guy? Sehän Absolute Chad. Matt oli se...
niinku tumma kaveri. Sitten oli Chris. Chris oli cool. Wow, oot sä vähän ahistunut tästä? Joo, sori, ei pitäis näyttää. Ei saisi nauraa, tää on aika ikävää kyllä. Tässä oli Chris, oli se silmälasipäinen tyyppi. Josh oli se, kenen siskot oli kuollut. Kuka se oli se? Hitto, mä en muista, mikä sen nimi oli. Mutta se badass man! Man of Medanissa oli, joo, oli se, siinä oli ne mustat veljekset oli. Ne oli cool. Siis se oli se yksi, joka tuli yhdestä kaljasta krapulaa. Tai no ei krapulaa, vaan se meri seilaaminen sai sen oksentamaan. Oh shit, okei. Okay. Näitä on tullut niin vähän tähän mennessä, että nämä vähän yllättää mua välillä. Oh, jalat poikki. Saisiko sen valon takas? Täällä ei nää hevon vittuakaan. I don't think this takes us out of this shitty town. There's no road. Must lead somewhere though. Ah, hitto, me muuten. I'm not so sure. There's barely even a path. Me luettiin siitä jostakin mestasta, minne kiipeilijät ja ekstriimurheilijat menee. Me ollaan saletisti menossa sinne. Se oli joku kaivos tai jotain. Ai mikä toi? Place must have been a grocery store or something. That campaign didn't work out too well. Ah, niin tää on se tehas. Stop the Ravenden factory closure. Joo. Jättivät kyyttisä sitten tänne protestina varmaan. Hyvä, jos ette estä tehdasta sulkeutumista, mietitään nää tähän. Fuck you. Oh, jäätelö, 69 senttiä. Not bad. Okei, okay. Mä oon siirtää tän 3, 2, 1. Over here, look at this. The Carvers want to close factory and sell the land. Development would result in the and devastate the community. The union has proposed an offer to save the factory in our town. Please sign our petition to persuade the Carver family to accept the union offer and reverse their decision. Ask for details from staff at the post office or town hall. Citizens for little hope and to the local. Yeah, okay. Hetkinen, oliko siinä päivämäärä? Okei, ei ollut. Lähinnä mietin, mä taisin missata sen, jos missään vaiheessa kerrottiin, että mikä päivämäärä silloin tai mikä vuosi oli silloin, kun se tehdas suljettiin. Niin... No, ota hitto, sehän pitäisi näkyä tota... Eikö se näy jossain täällä? Se varmaan näissä secreteissä. Tuolla. Town closes 1979. Joo. Following the shutdown. Elikkä joo, no 70-luvulla. 70-luvulla se meni. Mä olisin sanonut 60-luvun se television perusteella, mutta oliko televisiot niin isoja vielä silloin? Muistan, että ensimmäiset televisiothan oli siis semmosia, niin kuin se itse laatikko oli aivan massiivinen, mutta se ruutu oli semmoinen hiivatin pieni, että koko perheen piti mennä sille 10 sentin päähän katsomaan sitä. Okei, ovi. Oven vieressä olevaa ikkuna vai rappuset ylös? Päästä suoraan yläkertaan. Yläkerta on yleensä pienempi alue kuin pohjakerros, joten yläkerran tutkiminen ensimmäisenä voisi olla paras, eikö? Mutta päästäkö me molemmat sinne? No päästäähän me nyt, mitä vittua. Now what? Give me a leg up. I'm going for the stairwell. Eiks äijä olisit ite päässyt? Noin, ja nyt nostat vaan tyttös ylös. Seriously? You're going in there? No, joo. Let me go in, look around. If it's all clear, I'll come and open the door. I'm not sure. I don't like the idea of being out here on my own. Be right back. Promise. Tarviiks sun huutaa välttämättä? Ei, niinku... Siinä kuin, oh, nyt mä olen vakuuttava. Unga, me man. I need your phone. What for? Flashlight. It's dark in there. Please be quick. Throw it to me. Niin Danielille ei ollut omaa. Okei, älä hajoa. Noin. Se ei voinut mennä alas ja ottaa sitä sillä... Danny! Not looking good, buddy. I'm in. Is it safe?
Think so. No, sä et ole tsekannut ensimmäistä huonetta pidemmälle. Niin kuin sä, no sä et vielä räjähtänyt tulee tai mitään, joten ehkä se on turvallista. What's this? Okei, okay, notice of closure. Satan 5. No se olisikin selvinnyt heti. Onpas stiffi paperi. Täällä on kato kuuma. Näin. We wish to inform you that on Saturday, June 28th, the store will close. Sadly, due to the decline in business since the closure of the factory, we are... Okei, okay, siis niin, se tehdas on mennyt jo ennen 75. Tämä on tämän joku kaupan. We are unable to continue trading. However, Whitman Mart wishes to... No, niin hän aikaisemmin sanoikin, se vaan näytti tehtävältä. Mä mietin, jos ne protestikyltit oli tehdasta, tehdasta varten. However, Whitman Mart wishes to thank all its customers for their support over the years. Yours... J. Smith and A. Lash. Whitman Mart. Stock to remove. Snacks. Lehdet on jäänyt. Tölkit jäänyt. Sähkökamat jäänyt. Ja satunnaiset on jäänyt. Sähkökamat. Ehkä me voidaan askarilla jotain siistiä. Vaikka taseri. Kyhätä semmonen tee se itse MacGyver taseri. Tarvitaan muutama AA-paristo. Purkkiruokatölkki. Ja teippiä. Ja hiuspinni, niin sitten me saadaan siitä teiseri. Okei, no nyt ollaan ahtaispaikoissa. Ei kiva. Toi välkkyvä juttu houkuttelee mua sinne. Oh. Ei sinne. Oh, mikä vittu se oli? Napataas tää nyt tästä ensin. Lattia romahtanut, luonnollisesti. Hello? Anyone there? Tuo lattia kyllä näyttää siltä, että se on ihan... Hei, älä nyt mene alas vielä! Hei! Okei, okay. Taskulamppuja vaikka muille jakaa. Mä olisin halunnut katsoa sen sivuhuoneen. Mitä? Ei! Fuck! Kai se oli vaan eläin. Okay. Hello? Who's there? Joo, joku helvetin biiffi rottavaa kaatoi yhden niistä hyllyistä. Sehän se tässä on. Hey! Can't get through. This window is all boarded up. How'd you get here anyway? Went around the side, through a fence. No se ei sitten vedänny. So I climbed into this haunted house for nothing. The gap in the fence wasn't so big. You would have got stuck. Joo, no nyt sä oot stuck siellä, joten meidän reitti oli loppujen lopuksi parempi. Ei vittu, siellä meni jotain. I got company of the rodent variety. Oh, gross. Relax. They look well fed. Ei niin, ei syö meitä. Ne vetänyt niitä purkkiruokaa täällä. Käyttänyt niitä hampaita tölkin avaajina. Okei, okay. No mene takaisin. Joo, niin. Takaisin ovelle ja avataan tää mesta. Joo. Hold on, I'll be right there. Oliko se nyt Taylor, joka sitä nuiji? Täällä ei ole mitään. Joku muu koputtaa siellä. Will you relax? I'm coming. Taylor ei sano mitään. Siellä on jotain muuta. Mä tsekkaan eka, mitä täällä on. Ei, siellä ei ole mitään. Okei. Okay. Hello, ghost! No. Hei taas! Mennäänkö me taas menneisyyteen? What troubles you? Tell me, what is happening? Soon they will come for me. Calm yourself, wife. Eikö ne reagoi Danny? They're talking about me. There are accusations. Niin, ne syytti Amyä siitä loihtimisesta. They talk that I'm in league with the devil, that I'm guilty of witchcraft. There's no sense in that. Who would say such a thing? I cannot rightly say. Niin, mut Mary syyttää sitä siitä. Ehkä me voidaan
Jos me lähdetään se ovi vaan aukeen, ehkä me voidaan auttaa näitä. Stay where you are. Fine. Just tell me what's happening. How did I get here? And where the fuck is here? Hold your tongue. You are privy to the rumors about my wife, Amy? What? I don't know you. John? Open the door, Joseph. This instant. Something ails you. What? You seem changed, even your attire. Joseph, this ends badly if you do not open up. You will be in contempt of our warrant. What plan do we have? Viranomaiset. I will resolve this. My word on it. Do not admit them. Reverend Carver. Marshal. I have here a legally written warrant for the arrest of Amy. My wife has done nothing wrong. There is a witness to your wife speaking in tongues. Who accuses my wife? Mary. The word of a child condemns my wife. You will deliver yourself into the Marshal's hands for your own good. Then I must accompany her. She will not leave my sight. Such action will not aid your wife's cause. Trust in justice. Do not fear. I will find a way to resolve this. Eikö me voida tehdä mitä? Tosi me nyt kyllä nähtiin tärkeä hetki. Ne niinku näki meidät, mutta niiden interaktio meidän kanssa oli hyvin vähän. Tai hyvin vähäistä. Where the hell have you been? Toisessa maailmassa. Kävi isekait. Ghosts and shit. Mutta noita vainojen aikana... What's up? You saw something else, right? Okei. This was different. I think they could see and hear me. It was hard to tell exactly. They seemed really spooked. Ni. You see anything else? I saw this woman being taken away. Arrested. She was being accused of witchcraft. The spooky little girl. She gave the name Amy to the priest. Mm-hmm. That's what got the woman arrested. The woman, Amy. I guess she's in deep shit then. Aika hassun hyvin diilaa sen kanssa, että ne piipahtaa menneisyydessä silloin tällöin. Mitä? Miten ne tänne saapuu yhtäkkiä? Oh, hello. Okei, toi koko kohtaus vaan... Mitä? Okei, no nyt ollaan poliisaseman sisällä. Pysähdytäs, jos nyt vaan voidaan, ja kerätään vähän meidän ajatuksia. What do you think? Ollaan optimistisia. Ollaan, joo. Let's take a look around. See what we can find. Mitä täällä on jäljellä? We'll be on our way from Little Hope while the others are still MIA in the woods. No, kauas sulle... Oh joo, oikee istu ja hinkkaa ahteriasi ja särkyneeseen lasiin. Something up? Yeah, there's something kind of familiar about this place. You got a big time criminal past we don't know about? Serial jaywalker? Se olisi aika paha. Small town police stations all look the same. Sama firma tekee ne. Näitä voi ostaa bulkkina. Osta 3, maksaa 2, ne rakennetaan kaikki vierekkäin. Okei. Okei, mä taidan pitää nyt pienen tauon. Jatkaa sitten taas vielä. Mutta kerätäs nyt meidän... Ootas nyt, me hypitään ajassa ja tälleen, ai hitto. Se huono puoli näissä on, että tässä on, välillä tämä asioita tapahtuu niin nopeasti, että hankala pysyy perässä, mutta nyt tällä hetkellä kaikista paras käsitys siitä, että mitä tapahtuu, tai on tapahtunut, on ollut tuolla Danilla ja Taylorilla, koska ne ensin näkee, että se pappi etsii sitä Maryä, ja niillä on joku salaisuus, ja mä nyt pahoin pelkään, että mä jo aavistan, että mitä se on, ja se pappi yrittää vaan pitää sitä hys-hys, ja ehkä käyttää kaiken maailman noita vainoja jollakin tavalla sitten hyödykseen siinä, että
hyödykseen sen asian suhteen. En tiedä, toivottavasti ehkä ymmärtänyt jotain väärin. Ja eli Mere syytti Eme siitä, että se puhuu kielissä. Ja tohon aikaa perseestä oli se, että oikeasti riitti, että yksi tyyliin sanoi, että hei, mä näin, se kerran aivasti oudosti, se teki vaikka semmoisen hetsipidipää aivastuksen. Ja se riittää, että no niin, hei, sidotaan narusen kaula ja vintataan järveä. Jos se hukkuu, niin se oli ihminen, jos se ei hukku, se on noita, niin sitten me poltetaan se. Siis aivan aukoton toi noitavainojen aikainen logiikka. Mutta se kohtaus, missä se Danny joutui sinne menneisyyteen, oli nyt tosi kummallinen. Outo. Se, niin kuin ne näki sen, ja ne oli niin kuin tässä pukeudut eri lailla kuin ennen, mutta se, että se vaan ilmestyi sinne, samalla kun ne jotkut oli paukuttamassa sitä ovea, ne ei ollut siitä niin kuin ollenkaan niin kuin shook. Sille niin kuin hämillään. Vai ottiko Danny jonkun muun roolin just silloin? Mutta tuntui, että ne oli tosi passiivisia suhteen, niin kun ne näki sen siinä, ne pikkasen puhu sille, mutta muuten ne oli vaan ihan fine, että tämä random äijä on tässä samassa huoneessa. Myöskin kun se ton... Sitten kun se avasi oven lopulta se Taylorille, niin se on niinku, where have you been? Ja sitten Danny Valko heti puhuu, I saw them, they were speaking to me. Ja Taylor oli vaan täysin fine, että oh wow, mitä se oli. Tämä nyt on, tämä harmi kyllä tämä näyttely välillä. Vähän sen niinku, kolkkaa ulos tommosesta momentista. Se on harmi, koska tällaisessa pelissä niinku, näyttely on tärkeetä. Tosin niinku, sen kun ottaa suolan kanssa, tämä on silti ollut tosi hauskaa tähän asti. Tämä tarina on niin mielenkiintoinen. Mä haluan tietää, mitä tapahtuu, koska nyt tässä onkin tällaista niinku, ajassa pomppimista. Sinne, missä Man of Medan oli niinku, alusta asti jo selvää, että mitä siinä tapahtuu. Mutta ei kuitenkaan... liian. Niin kuin en aio siis ottaa tätä niin, kuin niin vakavasti, koska sehän vaan yksinkertaisesti pilaisi sen, että kuitenkin hauskaa täällä ollaan pitämässä. Ja so far tämä on onnistunut nyt säikäyttää mut kyllä pari kertaa noilla kovilla äänillä ja jumpscareilla, että semmoinen kunnon terror on ollut suhteellisen vähäistä. Ja sitäkin on kyllä ollut. Kyllä tässä niin kuin on jännitys mun mielestä pysynyt. Anyway, kiitos, että olette ollut mukana ja nähdään hyvin pian. Morjes!